niin, nyt ollaan täällä. Täällä. Täällä ollaan. No niin. No katohan siihen. Pitäisikö tommoset viisipit ottaa? Mennäköhän näilläkin pitkään, kun heitettäis toisille mä vaan siellä lähellä on sitten kiinni. Saisiko näitä kauasti heitettyä tälläkin? 2,90. Niin. Tai sit... Ottais kolme eri väriä, kato. Molemmille kolme eri... Ettei ne sekaiset, että osas... Mä ottaisin vaikka... Sanotaan tämmöset värit, niin sä voisit ottaa kolme muuta väriä. Hei, viikinki! No niin, niin. Mutta jos... No mulla on tossa vihreä viikinki. Hei, hitto! Ja Innova! Ei vitsi, ois jännä tällaiset. Näin voi saa vähän hyvät kopittelut finishpit. Ja sitten tota, sinulle eri väriset. Niin vähänkö olisi hieno heitellä. Voisi joku katsella tuolla puistossa myllyrannossa, mitä noi jätkät tekee. Ei mitään, heitetään frisbeitä, eikä se kuvasta näin. Tässä on putit ja täällä on kaikki driverit, niin, täällä on kaikki niin, hienosti kun... nää esillä, nää nimet. Näitä. Nää nimet, ei mitkä tietää sitten. Ei ole tavallisia isompia yksiä. Täällä on tämmöhen kuva. Tollasen kuva siinä, sit on tämmönen Joukahan kuva. Tollanen kuva. Minkälainen hintahan näissä olisi sitten? 16,95. Hei. Täällä olisi näitä kaikenlaista. Tuolla olisi katsoa noita lippiksiä lisää erilaisia. Se on kun täällä katsotaan tällä erilaisia. 995 olisi tällainen setti. Prisvii-setti. Täällä katsotaan minkälainen on, olisiko tästä meikäläillä mitään. Driver, sit on putti. Kerrotaan noi systeemit tossa. Tommosta. Me jatketaan katselua täällä. Nyt lähdetään kotakin pyöräilyhanskoja, jos löytyy. Näin. Ei ole ihan toi, mutta katsotaan, löytyy tuolta, kun eteenpäin mennään. Jaa, niin, me jatketaan matkaa. Se vaaleampi, mutta ei...